Olette sekaisin kaikki. Ensimmäisenä TikTokissa trendannut erikoinen yhdistelmä Valio Profil proteiinijuoma mansikan makuinen sekä tämmönen mansikkalimunaadi. Näitä pistetään sekaisin. Onko jonkun mainostoimiston keksimä trendi? Mulla on heti semmoset epäilyskakkulat päässä, Onko? että jompikumpi näistä tahoista on nyt jotenkin tän taas aloittanut. Kuka Niin keksii tämmöstä? Onko 50-50? Niin, minkälainen se ratio on? En Mä oon mä vähän nähnyt niitä TikTokkeja ja ihmiset on ollut silleen ihan superhyvää ja sit jotkut on silleen, että oksettavaa. Ai okei. Se on varmaan vähän fidi. Tästä niinku juomaan. Piirtelö, missä on Niin. proteiinipiirtelö. Mites paljon me laitetaan tänne? Pistä silleen niinku just puolet. Näyttääkö hyvältä? Joo. Saman verran niinku, että on se ratio kunnossa. Makean kesäinen mansikkalimonadi. Mä en ois tämmöstä varmaan juonut. Oon mä joskus testannut itse. Mä nyt vähän sekoitan itse tätä. Ihan hyvä Eipä tuo. tossa siis semmosia mitään kokkareita tainnut olla. Ei, toi oli tommonen juokseva toi. Mä luulen, että tää on vähän semmonen piirtelemäinen. Okei, tässä on jotain outoa. Tässä on kyllä vähän jotain outoa. Ei tää niinku ihan piirtelä oo kyllä. Ei, Tää on niinku vähän semmonen vetinen piirtelä mun mielestä. ei, siis toi hiilihappo tästä limusta tekee tästä jotenkin vähän erikoisen. Joo, on tässä joku vähän erikoinen. En mä kyllä oikein, mä en fiilaa tätä. Vaikka onkin Profil, niin en fiilaa. Wow. Mut silti mä juon tätä koko ajan.